mutta me... Kuka ei ole kaunis nainen suomalaisesta julkisesta? Kenestä et tykkää? Kiki-elomaa. Sä et tykkää Kiki-elomaa? En. Okei. Mä en tykkää sitä, kun se on mukana tuossa paskapartiassa, mikä se nyt on, se ne perussuomalaiset. Perussuomalaiset, se on mun mielestä, ne on rumia ja ne on tyhmiä ja se on huono kombinaatio. Kerro lisää, siis kuinka paljon Ruotsissa seurataan näitä rumia, tyhmiä, perussuomalaisia? No niin vähän kuin mahdollista. Mutta jos silloin tarvitsee pääsee lehteen, niin sitten mä ajattelen, että huono sivu. Mutta se on, mä en oikein ymmärrä, kun katso niitä, niin ne on varmasti asunut samassa kylässä kaikki ja vuosisatojen mittaan ne on saanut lapsia siskonsa kanssa ja sinne tulee sellaiset perussuomalaiset. Miksi niitä pitäisi äänestää? En noin saa sanoa Suomessa. Eikö? Ei. Anteeksi. Ei, kun se oli just hyvä. Kuulin, kun meidän kameramieskin nauroi. Se oli eka kerta tämän ohjelman teon historian aikana, kun kameramies nauroi. Se on hauska, kun tässä